meidän kerho. Tervetuloa SJK FF Jaro -lehdistötilaisuuteen. Paikalla joukkueiden päävalmentajat sekä pelaajat vierasjoukkueesta Jesse Öst, kotijoukkueesta Mikael Aksalu. Otetaan ensin vierasjoukkueen pelaajan kommentti. Meiltä on hyvä peli, että puolustettiin hyvin. Meillä oli muutama paikkaa, tehtiin yksi maali, niillä oli muutama vapari, muutama paikka, mutta me taisteltiin hyvin ja loistavaa, että saatiin 3 pistettä. And then, Mikael, some comments from the game. Yeah, tough game. I think, you know, we didn't execute our chances. We didn't get really behind their lines. They defended well, but we were a little bit sloppy, maybe with the last passes. A little bit, the speed was not enough to beat this team. So, and then of course, you know, they scored the goal, and the goals are changing the game. So 3 points are going to Alexei from the game. Well, we came here to take 3 points. We took it. Had a plan for the game and made it work during the game. I'm very happy. 3 points now. Next game on Monday. We have to focus for the next one. Very difficult pitch to play. Maybe not the nicest game from us, from SJK, but it was the reason for this one. But it was very good job from my Jaro side. As Jesse said, everyone works for each other. We agreed on this one already many games. It feels solid, it feels stable. And you can see that players are relaxed and focused, enjoy the game. So we came after result, we achieved result. So we go back with 3 points and then going to Rovaniemi after 3 points. Simo. Joo, Jarolle onnittelut voitosta. Tulokseen tosi pettynyt. Siihen, miten meidän pelaajat pelas. Tyytyväinen. Laitettiin Jaro ihan kanveisiin ja ei vaan saatu sitä maalia aikaa. Ja se on tietyllä tavalla, ei turha Jaro ole siellä kärjessä, että ne teki meille vaikeaksi, puolusti tiiviinä. Ja me ei saatu ihan sitä viimeistä no, viimeistä silausta sinne, mutta oli kiva katsoa matsin jälkeen, kun Jaro jätkät makas maassa aivan katkia ihan kanveisissa. Meidän jätkät rinta ylhää käveli kentältä ulos ja sanoi, että tämä ei tule toistua. Että ylpeä jätkistä taistelusta, että meillä oli meidän suunnitelma. Tehtiin se, riisuttiin Jaro aseista. Ja mutta tämä on maalintekopeliä, niin kuin Jere sanoi, niin Jaro voi mennä tyytyväisenä kotiin ja ollaan pettyneet. SJK! Meidän kerho!